Kiuruveden iskelmäviikko on puolessa ja vieressäni on tuttu mies, Lasse Hoikka souvareista, eli Kaimaani, moi! Terve, terve. Eka kertaa oltiin tämmöisessä isommassa tapahtumassa, me ollaan pari kertaa oltu, mutta vähän erilaisissa merkeissä täällä Kiuruvedellä. Ja hieno oli olla, tosi hieno keikka. Ja bussi on saanut vähän puhtaamman värin. Joo, vanha rouva on vähän maalattu, sitä laitettu ja hyvässä kunnossa ja toivottavasti taas pelaa lähimmät seuraavat miljoona kilometriä. Niin. Lasse, jatkapas tähän, että hei, souvarit kun menee. Niin souvarit kun tekee rannalle jää ketään. Näin se on. Souvarit kun vetää rannalle jää ketään, mutta tässä lukee, että souvarit kun menee, niin mitä se jatkaisi? Niin. Mitäs en osaa yhtäkkiä jatkaa, mutta me mennään ja edessä lukee, että souvarit tulee. No niin. Ja mehän mennään kohti uusia seikkailuja ja uusia tanssitilaisuuksia ja kesätapahtumia, kesälavoja, ne on mahtavia. Kyllä. Siellä oli tuttuja miehiä, tuli vastaan Jounia ja Jormaa ja Timoa sinä tietysti. Uusi kaveri sitten. Joo, ja sitten oli vielä Timo. Mikko Keskimaa. Joo. Mites tämä on niinku tämän kesän ensimmäinen festari vai oletteko te olleet? No me ei yleensä tehdä tällaisia keikkoja hyvin harvoin. Mutta yksi konsertti meillä oli tuossa Vemersalmella tässä pari viikkoa sitten. Mutta yleensä lavatansseja ja näitä tehdään. Tämä oli kiva tapahtuma tämä. Täällä meni vähän niin kuin pidempi setti. No joo, vähän meinas ääni alkaa siinä vähän kärsimään siitä, mutta että hyvin se meni kuitenkin, että kiva oli. Missä sä tämän freesiyden, mistä se tulee? Miten, sä oot tosi iloinen ja nyt tietysti on niin kuin kaikki asiat loksahdelleet niin kuin kohdalleen. Kyllä ne kohdallaan on sillä, että elämä on hyvällä mallilla ja tietenkin johtuen siitä, että olen ymmärtänyt heittää aikanaan tuon liian kokonaan alkoholikäytön pois. Ja totta kai se on yksi asia, mutta myös kuntoilen ja liikun paljon Lapissa. Ja nyt saa Lapissa sitä voimaa, mitä me tarvii ja mitä tarvii tulevan talven keikoilla. Ja sitten sieltä nauttii sitä luonnon rauhallisuudesta vastapainoksi tälle työlle. Eli se tavallaan niin kuin me lataa akut siellä kalareissulla, patikoimilla. Jäämärirannalla. No ihan siellä saakka ja kultavaltauksella. Ja niillä jaksaa sitten talveen ja näitä lauluja laulaa ja tuoda ihmisille tätä sanomaa, fiilinkiä. No. Ja sitten musiikki. Te olette tehneet uutta musiikkia, te olette täyttäneet merkkipaaluvuosia. Täällä on sitten paljon kaikkea tapahtunut tässä lähimmän vuoden sisällä. Joo, 35-vuotis juhlalevy ja sitten tällainen country-levy, yksi mikä tei soololevynä. Ja meillä on suunnitteilla poikakas vähän vaikka mitä ja kirja on tullut, 35-vuotis juhlakirja. Ja täytyy sanoa, että bändin kanssa poikakas menee tosi hyvin, meillä on kiva fiilikin. Ja Mikko toi meille uutta voimaa, piristystä ja virtaa vappoihin. Nuoruutta ja intoa. No, kyllä. Tässä näin on kuullut monelta souvarifanilta ja kun tunnen teitä tuolta, niin sanoin, että Lasse on ihan niin kuin sinne mikrofonin varressa, ihan niin kuin pikkupojat silloin, kun te aloittelitte. Joo, kyllä täytyy sanoa, että alkaa pikkuhiljaa löytää tämmöisen paikkansa niin kuin tässä artistihommassa, että ei voi olla paikalla. Tietenkin tämmöisen vähän vakavampia kappaleita täytyy eteen, mutta kyllä se tarttuu sen fiilinkiä niin pojista ja koko tietenkin yleisöstä. Tärkeää on tämä vuorovaikutus yleisön kanssa. Kun on hyvä yleisö, niin meillä kaikilla on kivaa. Ja sitten soololevy, ja tässä just ilmestyi keväällä sinulta oma soololevy. Joo, se on semmoinen, vähän taas kutsuu tie, semmoinen tien päälle tavallaan. Niin. Ja se oli vähän semmoista erilaista countrymusiikkia ja semmoista lappikantria, suomikantria ja souvarikantria. Ja se oli kiva tehdä ja se oli kiva soittaa keikalla. Meillä on jonkun verran ohjelmistossa biisejä. Ja nyt tehdään sitten uutta Pohjoisen tähdet ilmestyksellä, missä on 21 eri artistia meiltä Lapista. Ja se ilmestyi tässä viikko sitten. Että aina on jotakin rautaa tulessa. Niin. Muistan, kun meillähän alkoi ystävyys työn merkeissä ja sitten se muuttui ystävyydeksi siellä 90-luvun alkupuolella. Joo, näin me ollaan todettu 24 vuotta. Joo, kyllä. Ja siinä tuli
niin kuin siinäkin houkuttelit meikäläisen sinne Lappiin, joka ei ollut paljon käynyt tota Tamperetta ylempänä. Jyväskylä nyt taisi olla, Suurenjoella käytiin katsomassa. Se oli kaikki silloin ihan uutta mulle. Lähdetään Jyväskylästä ylöspäin sitä rannikkoa ja tullaan Rovaniemelle ja Saariselälle ja näin niin, poispäin. Iski sinunkin iski tää Lapin hulluus, kun sanotaan näin, että se ja niin kuume ja se jää sitten polttaa ja sitten se kaivertaa ja täytyy päästä uudestaan. Joo, ja kiva, että tulit silloin ja tervetuloa uudestaan. Kiitoksia. Mitäs kesä jatkuu tästä olossa hoittu? Kesä jatkuu vielä reilu 2 viikkoa tehdään keikkaa, sitten me ollaan 3 viikkoa lomalla ja me hajotaanko varpuspaari, me ei kysele toisilta, että missä meet, menet sä keikalle jollekin. Ei kukaan mene keikalle tietenkään, paitsi sieltä omia keikkoja. Jorma ajaa moottoripyörällä, me kalastelee ja Timppa kävelee sille pitkin Kalajokirantaa ja kattelee sieltä. Ja Mikko taas rakentelee ja Jouni rakentelee. Me kaikki tehdään omia hommia. Ja taas sitten me jaksetaan syksyllä tehdä ruskakeikkaa ja ruskaralli alkaa sitten syyskuun alussa. Tässä vaiheessa ei muuta kuin kiitoksia, kun kävitte Iskelmäviikolla ja saitte yleisön ihan niin kuin ennen vanhaa. Kiitos. Tänä päivänä niin on ihan yhtä lailla mukana kuin silloin joskus ennenkin. Ja hyvää kesän jatkoa ja kaikkea hyvää. Me jäämme odottelemaan uutta souvarimusiikkia taas. Kiitoksia ja hyvää kesää kaikille ja palataan. Täällä oli hienoa olla. Hyvä fiilin. Kiitos.